sitä tavoittele. Sitten on keltainen lippu ja sitten turva-auto. Turva-auto radalle toistamiseen. Tässä kilpailussa, tässä kuvissa Kimi Räikkönen, hän on ainakin radalla. Ja tämähän muuttaa jälleen sitten leikin luonteen kokonaan. No tämä muuttaa leikin luonteen aivan täysin. Kuullaan mitä Vettä sanoo. There's a fan on the track. There's a fan on the track. Siellä on tämä kaveri, on se syy, jonka takia turva-auto radalle laitetaan. Siellä on yksi kisaturisti todennut, että tästä hän on hyvä kävellä tonne omalle hotellille päin. Ja ei kyllä kuulunut kisaorganisaatioon tämä kaveri. Oi hyvää päivää. Joo, ehkä olisi kannattanut jättää joku muu paikka tuolle iltakävelylle kuin tämä rata. Että se on pikkasen vaarallista olla, vaikka olikin mutkan sisäpuolella, mutta ei välttämättä terveellisin juttu. Hohoja. Eipä tule kuin kaksi kertaa mieleen, että kisa olisi keskeytynyt tämmöisen takia aikaisemmin tai turva-autoa oltaisiin jouduttu radalle laittamaan. Joo, me oltiin siellä Silverstonessa silloin, kun se edellinen kerta tapahtui, mutta nyt kisa resetoidaan tavallaan uudestaan. Vetteli joutuu ottaa kovemmat renkaat, Nikolle tulee pehmeämmät renkaat ja tämä 20 sekunnin käppi, mikä Vetteli saa ehtua, niin nythän se resetoidaan kokonaan.